Joo, mä oon Lehtimäen Marko ja Esimetri Oy:n toimitusjohtaja. Ja Esimetrissä meillä perustetaan yrityksiä. Eli me ollaan sitä varten olemassa, että yritystoimintaa harkitsevat ja juuri aloittaneet yrittäjät saisi tässä Pirkanmaalla ja Tampereen seudulla sitä parasta palvelua sen oman toimintansa käynnistämiseen. Joo, niin mulla on se Samu ja vasta-alkanut yrittäjä perustin tuossa MVL Oy tammikuussa. Ja mulla oli jonkunlainen yritysidea siinä ja sitten tarvii vähän jeesiä, että saisi jonkinlaisia palasia niin sanotusti yhdistettyä, niin siitä se sitten kaikki lähti. Oikeastaan kuulin sukulaisilta, että kun on jotain ideaa, että yritysneuvontaa tarvitsisi, ja sitten lähdin sieltä tavoittelemaan, että Tampere yritysneuvoja, ja sieltä löysin sitten Esimetriin. Löysit meidät hyvin verkosta ja sen jälkeen otit yhteyttä ja varasit ajaneksi vaan. Kyllä vaan, että siitä laitoin niin kuin korona oli jo silloin nyt tommosen etätapaamispyynnön ja siitä se sitten lähti, että oli tosiaan se eka tapaaminen ja pääsi vähän pallottelemaan niitä ideoita, että se idea oli niin jotenkin hirveän palasina ja sitten sitä sai niin kuin sillä pallottelulla tavallaan niitä palasia kohdalle. Se onkin parasta oikeastaan, tai yksi merkittävä osa tästä meidän palvelusta se, että usein kun on yksinyrittäjästä kysymys, niin joutuu itse pohtimaan niitä asioita ja silloin kun pääsee niitä jonkun toisen kanssa keskustelemaan, niin silloin ne lähtee leviämään ja ehkä ne löytää sitten sen oman koosteensakin sieltä jossain vaiheessa. Levolla autoliikenne, mä vuosi sitten huolsin näille yhden mainoksen ja siitä sitten huomasin, että niillä oli kaikki mainokset palannut ja tarjosin mainoksia ja sitten sattui olemaan, että ne muutti uusiin tiloihin ja rupesin tekemään tarjouksia ja siitä kautta se sitten lähti eteenpäin. Ja nyt tosiaan saisi tehdä koko autoliikkeen kerralla, niin sehän sattui paremmin kuin hyvin. Ja sähän jatkat vielä meidän palveluiden käyttöä, eli nyt kun sä oot perustanut sen yrityksen, niin tavallaan sä oot päässyt kiinni sitten meidän tämmöisiin koulutuspaketteihin, ja niistä tulee sitten vahvistusta vielä tälle ensimmäiselle vuodelle, eikö vaan? Kyllä vaan, että sitten niin kuin tarkoitus iltasella, kun yrittäjällä sillä on sopivasti aikaa, niin sitten käydä jotain kursseja, että voisi niin kuin vielä enemmän syventää sitä yrittäjyysosaamista, että kun se on kuitenkin niin kuin aika monelle varmasti niin uusi juttu, että sit siellä on niin paljon kaikkia asioita, mitä pystyy opiskelemaan ja pitäisikin opiskella, että se lähtisi vielä paremmin menemään, niin ne on kyllä niin kuin ihan ehdottomia, että sitä saa täydentää sitä omaa tietoa. No. Me ollaan sitten hyvin tyypillisesti niin sen esimerkiksi ensimmäisen tilikauden ajan siinä yrittäjän arjessa sitten mukana. Ja meillä on siihen erilaisia palveluja, niin Jari tuossa kertokin, että millä saadaan se sitten vauhtiin. Ja meidän semmoinen omassa toiminnassa se tärkein lupaus ja arvo on se, että me rakennetaan kestävää liiketoimintaa näiden meidän asiakkaiden kanssa. Ja siinä me on kyllä aika hyvin onnistuttukin, että 5 vuotta, kun katsotaan aikaa, niin 80% meillä perustetuista yrityksistä on edelleen toiminnassa, mikä on ihan merkittävä hyvä luku, mutta koko ajan täytyy tietysti tsempata, että se pysyy sillä tasolla. On tosi hienoa, että päästään olemaan mukana tällaisissa niin kuin elämän isoissa kysymyksissä ja ehkä käännekohdissakin. Mitäs Samu, onko sinä tässä sun yrittäjäuran alkuvaiheessa nyt törmännyt johonkin semmoisiin yrittämisen esteisiin tai hidasteisiin, joita sä haluaisit poistaa tässä suomalaisessa ympäristössä, jos voisit? No en oikeastaan. Itselle ainakin se, että se niin yrittämisen aloittaminen tuntuu Suomessa kyllä aika helpolta. Että kun on vain joku, joka tavallaan potkaisee siihen alkuun, niin sitten se niin lähtee yllättävänkin mielestäni rullaamaan, että ei ole hirveästi lappuja, mitä pitää täytellä. Että lähinnä vaan se oma vaiva, että vähän perehtyy ja tekee, niin se on kyllä tehty silleen tosi helpoksi. Että oikeastaan jos ainut mikä on, niin jos Suomessa puhutaan niin sanotusti erityisosaamista, että sitä on puutetta, niin olisi helpompi jotenkin yritysten tarjota sitä, että meillä olisi tämmöinen ongelma ja että siihen pitäisi löytyä joku, joka sitä rupeaisi tekemään, niin olisi sille löytyisi joku palvelu, että niin se helpottuisi, yrittäjät tietäisi helpommin, mitä kohti lähtee tekemään sitä yrittämistä. Kyllä varmaan toi, mitä sanoit, niin olet ihan oikeassa, että kun tietyt tämmöiset perusasiat on kunnossa, niin ei se yrittäjän polku Suomessa mikään
mikään erityisen tuskallinen ole, että kyllä sen homman käyntiin saa ja viranomaistoiminta on ennustettavaa ja ennakoitavissa, että tietysti sitten semmoisia asioita edelleen on kuin vaikkapa yrittäjän työttömyysturva, mikä toki on kehittymään päin, mutta mikä toivoisi vielä niin kuin parannuksia. Joo, kyllä yrittäjyydessä on monenlaisia mahdollisuuksia ihan meille jokaiselle ja löytyy niitä omia vahvuuksia ja osaamisia ja haluaisin kaikki kannustaa, että vaikka se olisi ihan alkuvaiheessakin oleva juttu, niin ottaa rohkeasti meihin yhteyttä ja tulee juttelemaan siitä lisää. Se ei sido mihinkään ja siitä ei ikinä tiedä mihinkä se johtaa, että tervetuloa meille.